Jaha, näyttäis olevan taas keihää heitto. Norjalainen kun se on. Niin se vissiin näyttää. Norjan poika heittää. Napillako tämä meni? Vissiin taas meni. Joku tommonen pienmuotoinen aloitusnykäisy siihen sitten pohjaan. aika paska. Joku ihan persees. Tähän tuo nyt on, minkä sille voi edes parempaa irtoa kuin 90 tähän saa. Niin. Se on Hollannin kaveri. Van Persie mega perlis. Katsotaanko nyt mihin riittää Hollannin eväät. No kyllä tuo on ihan hyvä semmonen. Näyttää riittävän samaa. Joo. Me ei pikkusen 4 senttiä. Selkeästi paskempi heitto. On, se on ihan Norjan poiksa. Kato Torkilseni. Sen toverit hoitaa homman kotiin. Tässä on 2 sanaa miten tää päättyy. Ei. Näin päättyy huonosti. Joo. No ei se mitään, toverit sammutaan kotimaassa kun pääsee takaisin. Ei ollut 2 sanaa, oli vaan 1. Huonosti. Fault. Jep. Ison-Britannian toivo Sir HJ. Niin näyttää olevan kyllä. Okei, Tekee itsestään pelleni. Mutta tyylillä. Kyllä. Joo. Heittää kolmanneksi Kyllä, tässä vaiheessa. kyllä jos Edwards olisi hypännyt mäkeä ton verran, niin se olisi ollut kovaa. No se häppäsi vaan 50 metriä ja se oli isosta mäestä se. Minä lääkäsin tommosen laakapallon tähän se kyllä väliin. sanoi, että aina vaan pelotti niin perkeleesti. Tommosen yli 80 metrisen laakapallon heitin tohon väliin. Voi kiistos. Se meni muuta se Sir HJ ohi ja se sentään yritti heittää. Torkkisen. Nyt tulee sitten Suomen iso metsä, ei kun Hollannin Van HJ. Niin. No kyllä tää on vetänyt karpaansa sinappia sellainen paremmasta väliin. Silti alle 90. Tulee ihan paskoja. Niin on, nää ei nyt lähde sinne päin. No mut toisaalta jos heittää yli 100 metrisen, niin ruotsalaiset ovat väittää, että kimpos puusta. Niinpä. No ei se venäläistä estä yrittämästä. Ei, ja nykyään kun ei anneta tyylipisteitä. Ei niin, kato tuosta heitetään tollanen joku. Nyt on vauhtia kunnolla. On, eikä oli korkealtakin kohtuullisesti. Ei se 90 riitä puhkasemaan. Ei sinne päinkään. Briteillähän oli se joku suuri keihäs. Oli. Bagley. Joo. Joo, kyllä. Ei ollut Desmond kuitenkaan. Se on kirjailija. Steve. Ei oli. 90 olisi mennyt. Vähän niinku Stephen Hawkins, mutta ei sinne päinkään. Joo. Ja laitetaan tuommoista vähän korkeampaa kaarta, joka sakkaa siis 70. Niin, ja sitten tulee alas sinne 110. No ei nyt ihan tullut 110. Ei kun opportunisti kuin positiivisesti. Positiivisesti laassa apiina ja se soittopeli. Kyllä. Mutta Hollantipoika heitti viimeisellä ihan ok, mutta ei sinne päin. Vittu alle 80. Joo. Ihan ok. Oliko se viimeinen? Joo, se on. No siellä on näköjään vielä toverit, sillä on yritysvuoro. Selviytyy, ettei tuu ammutuksi kotimaassa. Joo, sillä Söörilläkin mun mielestä vielä. Jokohan tällä selviäisi siitä, ettei tuu heti kuulla kalloa, kun ylittää. Tulee Aeroflotilla kotikentälle. Ei se. Kuulla tulee pää. Kyllä. Se on mennyttä kalvoa. Kyllä. Ja faultilla mennään. Se on hyvä tuo. Thank you, Sir Fault. Joo, kyllä. You wanker. Last throw up. Joo, no mutta toisaalta se parempi, että Astokyylin on paskan heitä. Siinähän on tulos. Norjan poika. Aika tiukkaa oli. Kyllä siellä hollantilainen on, joo, se oli 6 senttiä kuitenkin se ero. On, niin, se on yli keihään paksuus. Harmittaa vaan, kun mulla Sörillä olisi ollut mahdollisuus ottaa ronssia, mutta ei kehannut. Et viittinä. Ei, niin sitten sillä viimeisellä kehannut. Joo, se meni vähän jännäksi silleen. Se on vittu, se on. Joo, näinhän se on.